kympin juoksijalla. Voiko hänellä olla kympin päivä? Kyllä voi. Kympin juoksu, 10 000 metriä. Onko se sama asia? Se voi olla, tai sitten se voi olla olematta. Kuitenkin kymppi. Kymppi voi myös tarkoittaa kouluarvosanaa, eli että täydellistä suoritusta koulussa. Voi myös olla niin kuin miksi kymppi kulkee hyvin. Kymppi voi tarkoittaa myös päivämäärää, eli 10. päivä jotakin. Tässä mun tapauksessa 10 tarkoittaa sitten, että 10 vuotta sitten tapasi Hannen. Kympin päivä, jes. Juoksussa olen pitänyt kymppiä yhtenä mun päämatkoista. Ja tämä on, niinku lähtee siitä, että kymppi kestää noin puoli tuntia. Se on suorituksena ehkä ollut mulle optimaalisin. Tai sitten tunnin suoritus, eli puoli maraton. Reilun kahden tunnin, eli taas maraton suoritus ehkä ei niinkään ole ollut meikäläisen matka, kun ei ole 2.20 alittunut. Lähellä toki oli. Ja sitten toinen on, että 5 tonnia on taas puolta lyhyempi noin ajallisesti kuin puolen tunnin suoritus. Eli ehkä puoli tuntia on ollut se meitsin matka, eli kymppi. Jees. Yhden ensimmäistä kympin juoksusta juoksin SM-maantien juoksussa muistaakseni vuonna 1997 Teuvalla kilpailun 19 sarjassa. En pärjännyt, mutta 37 minuuttia meni aikaa ja muistan sen, että siinä oli naisten sarjan ja tyttöjen sarjan Lotta Soini juoksi yhtä matkaa meikäläisen kanssa. Viimeisellä kilometrillä pääsin karkuun hänestä, hän taisi voittaa sen, oliko se 17-19 sarjan se mestaruuden. Itsellä tosiaan 37 minuuttia meni aikaa. Aasiisilta taas tähän 10-vuotispäivään Hannen kanssa, niin Hannekin on myös Teuvalta kotoisin. Eli 97 olin Teuvalla ja sitten huomattavasti paljon myöhemmin 2014 tapasin Hannen. Ja nyt 2012 tapasin Hannen. Siitä on nyt sitten 10 vuotta aikaa. Tilastopaja, jonnekka on noin 2000-luvun alusta tuloksia rekisteröity, niin on mulle merkattu 46 ratakymppiä ja sitten 62 maantiekymppiä. Melkoinen määrä. Veikkaan, että on vähän useamman maantiekympin juossu ja ratakympin, mutta ne ei välttämättä näy vielä tilastopajassa. En tiedä sitten, onko mahdollista saada ennen 2000-luvun alkua vanhempia tuloksia sinne, mutta tämmöinen määrä on sieltä tilastopajasta katsottavissa ja myös näkee 10 parhaan keskiarvon, joka ratakympillä mulla on 30 ja 26, eli aika hyvä omasta mielestä. Ja sitten maantiekympillä 10 parhaan keskiarvo on 31-36, eli minuutin on noin aikaero, mutta aika lailla huomattava kuitenkin. Ja sitten paras, jos siihen mennään, niin on tämä puolen tunnin alitus kympillä Tanskassa 2012 Pohjoismaiden mestaruus maastoissa maantiellä Kööpenhaminassa meni 29.55.36 vuonna 2012. Blogista löytyy tekstiä, löytyy YouTubesta videota tästä juoksusta tai sen jälkifiiliksistä. Ja noin muutenkin YouTubeen on laittanut tosiaan paljon blogitekstiä. Eli 2007 vuodesta alkaa, kun on blogia kirjoittanut, niin on myös videoita tehnyt, niin on nyt sitten vähän yrittänyt liittää blogitekstiä YouTube-videoita. Ja jollakin tavalla, että joku katsoja saattaisi ehkä kiinnostua vanhemmistakin blogiteksteistä tai sitten näistä YouTube-videoista. Olen tehnyt soittolistoja, on kisoista, leireistä, pyöräilystä, YM. Niin tämmöinen pieni mainos oma YouTube-kanava, että käykää tsekkaamassa. Kymppi voi tarkoittaa myös maantiejuoksukymppiä, eli 10 kilometriä. Se ei ole varmaan koskaan just 10 000 metriä, että se ei niin tarkkaan ole, vaikka se tosiaan virallisesti mitataan ja niin kuin mittanauhalla tai semmoisella mittapyörällä, mutta Suomen Urheiluliitto hyväksyy tiettyjen mittaajien mittaamat reitit,
niin kuin tänne tilastopajaan. Eli ne on oikeasti 10 kilometrin mittaisia. Se mikä on mun ennätys kympillä on tuolla Saksassa, Saksan mestaruus maantiekympillä juostu, 2008 juostu 30.09. Se on mun maantiekympin ennätys. Silloin harmitti, kun ei mennyt puoli tuntia rikki. Olisi se saattanut sillä 2008 kunnolla mennäkin. Ja silloin tosiaan 2008 muutenkin juoksin radalla hyviä aikoja. Otan tuosta kympin tuloksia vielä, että raastokympillä 11.7. meni 30.11. Pääsin, siinä oli Kalevan kisat oli välissä, juoksin hopealle 24. heinäkuuta ajalla 30.16. Ja sitten pääsin maaotteluun vielä Helsinkiin, juoksin elokuun 30. päivä niin 30.12. Eli kolme kertaa meni noin 10-15 sekuntia päälle puolen tunnin. Tosi lähellä oli silloin ja harmitti, kun ei mennyt. Ja en silloin vielä tiennyt, että 4 vuotta pitäisi niin sitten töitä tehdä ennen kuin sitten menee. Ja tosiaan 2012 sitten 4 vuotta myöhemmin alittu. Ehkä vähän puskista tuli tuo puolen tunnin alitus siellä Tanskassa. Mutta se on ehkä mun uran parhaita saavutuksia. Se oli niistä kympin päivä. Olin silloin muistaakseni 34 tai 35, kun sen puoli tuntia alitin kympillä. Juoksin vielä Hollannissa Wageningenissä 30.15 vuonna 2013. Kävin siellä Mannisen Henrin kanssa juoksemassa tuollaisen ratakympin kisaa ja 2013. No siitä nyt 9 vuotta aikaa, niin meni vielä 30.15, mutta olin tosiaan päälle 35-vuotiaassa silloin. Muita hyviä ratakymppejä on tosiaan tuolla Pohjoismaiden mestaruuskympillä Roskildessa, Tanskassa 30.37, 2008 vuonna. Sitten on Saarijärvellä kansalliset Paavon kympin kisat, siellä 30.43, 2005 vuonna. Ja sitten Turussa Kalevan kisassa 2011, niin 30.43. Ja itse asiassa vielä kolmas 30.43 ajan juoksin Lempäälässä 2007 vuonna. Se oli muistaakseni joku tämmöinen Pohjoismaiden mestaruuskatsastuskilpailu. Veli-Matti Rautta järjesti juoksu, voitiin sieltä hienon kellon. Se ei ole tässä. Simo Vannas voitti kisan, mä olin kakkonen, enkä päässyt maaotteluun, mutta juoksin 30.43. Sitten kymppiparhaan joukkoon vielä noin 10. aika 30.48 Lahden Kalevan kisoissa 2012. Ja sitten 5. sija oli se silloin tuloksena. Kympin päiviä sitten tämän Saksan Karlsruhen 2008 ennätyksen lisäksi huomattavasti hitaampaa on juossut Keuruun markkinahölkässä 2011, 31.31. En muistanutkaan, että se on mun toiseksi paras maantiejuoksuaika. Sitten on Vantaalla Aktia Cupissa 19.3.2016, 31.33. Muistan, että siinä yritin juosta 3.15 Suomen ennätystä. Se jäi sen 10 sekunnin päähän muistaakseni. Sitten Jyväskylässä edellisvuonna 2015 11.9. eli Valonkympin kautta Finlandia maratonin yhteydessä 31.43. Ja sitten Janakkalassa 31.44 vuonna 2013. Siellä oli mun mielestä veteraanien noi SM-kisat ja yritin sielläkin sitä 3.15 Suomen ennätystä, mutta se ei silloinkaan mennyt. Taisi olla vähän reipas aloitus, se ei aivan loppuun asti tullut, mutta vajaan parikymmenen sekunnin päähän jäi 3.15 Suomen ennätys. Se oli silloin muistaakseni 31.20. Nopeimpia kympin aikoja mulla on Jyväskylästä 2008. 26.4. eli täytyy olla testijuoksu 31.45. Sitten toinen on Jyväskylässä kans 2012 huhtikuussa 15. päivä 31.49. Sitten on Forssan puolimaratonin yhteydessä juostu 10.31.53 vuonna 2010. Sen muistan kohtalaisen hyvin.
sitten 2015 12.4. eli huhtikuulla taas ne Jyväskylässä just 31.53 ja vielä top 10 pääsi 2013 juostu taas Jyväskylässä 7.4. niin 32.09. Tässä on niinku maantiejuoksujen parhaimmisto. En tässä aio käydä listan kaikkia ratakymppejä tai maantiekymppejä. Ehkä sen aika tulee vielä jossakin muussa tämmöisessä videopäivityksessä. Yhden noston otan tuota vielä ratakympin. Mun kakkosaika on juostu Turun raastokympillä 2008. Iltakisa Simovannas jäniksenä. Siinä oli sitten Keron Jukka, muistaakseni ensimmäinen jänis. Vauhti oli tilattu, puolen tunnin vauhti Simovannas. Pikkasen veti hitaasti, muistaakseni 15.09 puoli matka. Meni 30.11, eli jälkimmäinen viton oli aika hyvä ja vauhdikas. Pari kuvaa löytyy. Olin äärimmäisen pettynyt silloin. Tuntui, että olisi ollut värkeissä varaa alle puolen tunnin aikaan. Juho Pirkolan kanssa juostiin loppumatkaa, sain pidettyä Pirkolan takana. Sekin taisi juosta hyvin. Sen verran oli näreissäni, että en Simo Vannakselle starttiin rahaa maksanut kokonaisuudessaan, mitä oli sovittu, vaan puolet siitä. Sain sitten itse nahoissani kärsiä tästä, kun menin Keniaan leirille sinä talvena, niin tietenkin normaalisti joutuu vähän maksamaan sitä majoituksesta ja muusta, niin maksoin sitten normaalin hinnan Simolle ja se oli kuitattu sitten se, että puolitin starttirahan tosiaan Turun raastokympille. Tämmönen muisto. Kympistä 2008 voitte lukea vaikka Juoksija-lehdestä. Siinä on Matti Hannustakin joskus aikoinaan jutun. Taisi olla 2008 vuoden Juoksija-lehteen pienen maininnan siitä, että kuinka tuuletin sitten maaliin tullessani. Vaikka nyt oli viimeinen osallistuja, niin 32 ajalla sitä olin tyytyväinen suoritukseen. Siitä on itse asiassa videotakin olemassa, pistää vaikka tähän näin. Se on Yleen kuva, ikimuistoinen hieno maaottelujuoksu. Suosittelen kaikkia pyrkimään maaotteluun. Se on vähän niin kuin arvokisat monelle semmoisille, jotka ei niin kuin varsinaisesti ehkä arvokisoihin pääse. Maaottelussa on se henki ja kannustus ja yleisön määrä aivan eri luokkaa. Mitä muissa vähän pienemmissä kisoissa, Kalevan kisoissakin toki on. Ja Kalevan kisoissa 2008, missä olin kakkonen, Utrecin Jussi voitti, Mannes Henri kakkonen, juoksin 30.16 ajan, niin silloinkin oli tunnelma, sitä ei ole taltiointia, ei ollut Yleä silloin torstaina vielä paikalla. Muistelin, että radioon annoin jonkun haastattelun, olisi ollut kiva saada sekin itselleen se taltiointi. Mutta se meni sitten tämä tämmöinen niin kuin muisto. Sitten nostoja edelleenkin. Otetaan niitäkin tähän näin. Saarijärvi 2005. Kova tuuli. Tämä kierroksenlaskumittari pari kertaa kaatu. Oli sen verran kovia puuskia. Siinä oli Kero, Jaakkoa, Partasen Marko, Haapalan Matti ainakin äkkiseltään. Olisiko Harjamäen Joonasta ollut. Voitin sen ja juoksin 30.43. Olin todella tyytyväinen. Siis 2005 oli silloin. Ja tässä nyt on nämä ratakympit nopeimmat käytynä. Kympin juoksu, eli ratakymppi, on tylsä matka. Mielestäni se on ollut mulle tosiaan päämatka, ehkä kiinnostavin. 25 kierrosta lähtee maalin kohdalta. Puolimatka tulee Moukorihäkin taakse, eli 5 tonnia. Maali on taas siinä samassa, mistä lähtö. Ja se on silleen ainakin omasta mielestä ollut haastava tai hyvä, että siinä omat vahvuudet on se, että kohtuu hyvä kestävyys ja kohtalaisesti vauhtiakin on löytynyt, niin se 72,5 vai onko 71,5 kierrosten ylläpitäminen on ollut niin kuin kohtalaisen helppoa. Vaikka nyt on kerran mennyt alle puolen tunnin, niin ehkä se hitaampaa eikä 31 alle aikaa, niin on aika monta kertaa juossut ja pystynyt semmoisia 72 ja 73 niin kuin pitämään yllä. Ratakymppi on pikkasen vähenemään päin. Maaottelussakin oli maantiellä
tänä vuonna. Toivottavasti palaa taas radalle. Mutta kymppi on omasta mielestä kuninkuusmatka. Ja sen takia tämän päivän päivitys koskee kymppiä ja kympin juoksua. Ja itse myös sitä, että 10 vuotta sitten tapasin Hanneen. Itsensä kehuskelua, kun kympimies kutsuu itsensä kympimieheksi, mikä antaa arvosanan 10 itselleen. Ei, voisi tietysti silläkin käsittää, mutta urheilussa tai kilpailussa on kyse siitä, että saavuttaa jonkun tavoitteen, minkä on asettanut. Itse asetin sen 1,5 tunnin alittamisen kympille. Saavutin sen kerran. Yksinkertainen 1,5 tunnin alittaja, mutta alittaja kuitenkin. Ja itse on tyytyväinen kyllä siihen, että meni edes kerran alle 1,5 tunnin. En tiedä, olisiko mennyt nykyisillä näillä hiilikuitupohjaisilla piikkarilla niin alle reilumminkin 1,5 tunnin. Jos sitten on ehkä turhaa tai sitten se kuuluu vähän niin kuin asiaan. Mutta tämmöinen päivitys tällä kertaa ja hyvät päivänjatkot. Moro moro!